täällä on sitten nyt oikein tämä raalismalja tästä laatikosta. Eli siinä on nyt sillä lailla, ettei tarvi alkaa penkomaan, että mistä löytyy mikäkin. No niin, tervetuloa taas tänne verstaalle. Ajattelin, että tehdään pieni kurkistus, että mitä täällä tällä lailla joulun alla tapahtuu. Tätä lämmittelyä aina tähän päivän alkuun. Tuossa on tuo leiviuunikin ollut nyt lämpiämässä joulua varten, kun on vähän nyt taas leivänpaistosuunnitelmia. Voitaisiin oikeastaan kurkata sinne kanssa. Täällä on ollut nyt vasta tämmöistä esilämmittelyä nyt parin viimeisen päivän aikana, kun tää ei ole oikeastaan ollut juurikaan vielä käytössä nyt tämän lämmityskauden aikana, niin täytyy pikkuhiljaa lämmitellä. Tää on niin valtava tämä kivimassa tässä, että se ei siitä kovin nopeasti lämpiä, ja tietenkään ei sitä myös kannata lämmittää heti tuli kuumaksi, että se sitten kylmä muuri, niin tulee vaurioita vaan siitä, ja hyvä sitten pikkuhiljaa pienillä pesällisillä alkuun, ja siitä sitten kun se on lämmennyt, niin voi sitten vetää kovemmat lämmöt. Niin tosiaan ajatuksena olisi sitten siinä joulun aikaan paistaa täällä vähän semmosia vanhan ajan, mikähän se nyt mahtoi olla se resepti, semmosia vähän niinku kakkoja kumminkin, että joululeivät. Se on ollut vähän perinnekin, mutta viime vuonna se jäi väliin, niin koitetaan nyt sitten saada, että tänä jouluna taas onnistuisi sitten. Ne on ainakin hyvin onnistunut siis silloin edellisellä 2 kerralla, kun täällä niin tuli paistettua. Että toivottavasti on yhtä hyvää menestystä sitten tälle tulevalle joululle. Ja siinä jouluvideolla varmaan sitten, kun fiilistellään sitä tunnelmaa siellä Kalliomäessä, niin tullaan sitten paistamaan parit leivät täälläkin. Tää on sen verran isompi ja ehkä optimaalisempi semmoiseen leivän paistamiseen tämä verstaan leivinuuni, niin täällä on mukavampi sitten hoitaa muutenkin se homma. Kurkataanpa sitten vähän, että mitä täällä verstaalla nyt tällä hetkellä on meneillään. No tässä menneen syksyn ja alkaneen talven aikana täällä on tullut suunniteltua ja valmistettua tämmöisiä puisia leluajoneuvoja. Tässä on tämmöinen traktori ja sitten on tullut yksi semmoinen autokin suunniteltua ja valmistettua. Ja oikeastaan kipinä tälle koko hommalle lähti siitä, kun piti keksiä maanviljelijäkaverin tyttärelle joku lahja, kun siellä oli tuossa loppusyksystä synttärit, niin mietin sitten vähän aikaa, että mitä sinne antaisi, kun olisi kiva aina tehdä itse jotain. Ja sitten tuli mieleen puiset ajoneuvot tai niin leluautot, mutta sitten mietin, että siellä kun se maatila on, niin traktori voisi olla kanssa ihan hyvä valinta kyllä sinne. Niin tämmöinen siinä sitten pikkuhiljaa muotoutui, ja näitä on nyt sitten ollut tehty jo muutamiakin, että ihan myyntiinkin mennyt jopa, ja sitten tein veljen tytölle kanssa omaan tämmöisen. Siellä oli 1-vuotissynttärit. Nämä tämmöiset työt on semmoista mukavaa itsensä haastamista, vähän niin kuin lavasten rakentaminenkin, että ne työt on aina sillä, että ei ole toista ihan täysin samanlaista, että totta kai menetelmiä voi hyödyntää, mitä on jossain muussa työssä tehnyt, mutta sitten taas se on niin sellaista ongelmanratkaisua aina enemmän tai vähemmän, niin tässä pääsee vähän siihen samaan meininkiin kiinni sitten tämmöisiä rakentamisessa, kun ensin täytyy suunnitella se malli ja sitten, että miten sen pystyy toteuttamaan tai valmistamaan sillä lailla, että se olisi mahdollisimman tehokasta, ettei sitten tarvitse ihan roppakaupalla tunteja käyttää siihen, kun sitä valmistaa. En nyt sitten oikeastaan osaa sanoa, että mikä traktorimerkki tämä varsinaisesti on, mutta voitaisiin siellä kommenttikentässä järjestää pieni sellainen äänestys, että kirjoittakaa sinne, että mikä tämä teidän mielestä on, niin
ratkaistaan sitten voittaja sillä, että mikä merkki on saanut eniten ääniä. Sen verran voi nyt oikeastaan nyt sanoa, että harmaa perku tää ei ainakaan ole, kun on sen verran massiivisempi ja modernimpi, että etulyhdyt ja sellaiset pyöreät tuossa sivuilla. Ja näyttäisi olevan aika pitkälle toinen umpihyttikin, niin kyllä me se harmaa perku varmaan nyt suljetaan vaihtoehdoista pois. Tämä vaatisi vielä sitten pintakäsittelyyn. Tulee sellainen myrkytön öljy tai kasvipohjainen öljyvahaseos tähän, niin parafiini sitä ennen. Ja sitten täytyy laittaa vielä lukkomutterit tonne, niin sen jälkeen tämä olisi valmis luovutettavaksi. Sitten täällä olisi tämmöinen pieni polkutraktori proppis, eli tämä kyseinen traktori on semmoinen, millä meidän sisarukset on aikanaan leikkinyt. Tämä on tämmöinen Plaston valmistama, eli kotimainen ihan, mutta tämmöinen muovilelu, että ei ole niin hieno mitä oikein, vähän vielä vanhemmat peltiset. Ne tänäkin päivänä hyvin arvostetut ja kysytyt leluajoneuvot, mutta sillä lailla, että onhan tämäkin nyt laadukas, tosi paksua tavaraa ja tämmöistä niin sitkeitä. Mutta tässä on vaan semmoisia pikkuongelmia, että ratti on hajonnut ja kun tähän tuluu tämmönen kippikärry, niin sitten oli tuo aisa mennyt poikki, on se sitten jo irrottanut, että se tarvitsisi tehdä uusiksi. Niin, että tällä pääsee sitten tuo veljen tyttö leikkimään, kun vielä vähän varttuu, niin saa sitten vielä vähän jatkoaikaa tämäkin lelu. Vähän tämä niin jo aika semmoinen loppuun ajettu alkaa olla, että täälläkin pitää koittaa jotenkin, kyllähän tämä nyt vielä kestää, mutta ehkä massata noita reikiä tai jotain, että jos tämä nyt vielä sitten kerran palvelisi ajoneuvona ja se voisi sitten olla siinä, että tässä akselissakin on pientä ongelmaa, että kevyen painon tämä nyt vielä kestää, mutta katsotaan sitten, että jos siihen saisi jotakin tekohengitystä annettua sitten tolle. Tähän ei pääse edes mitenkään halkaiseen tätä runkoa, että tämä on tämmöistä yhtenäistä pakettia, että tietenkin sulatettu yhteen nuo puoliskot. Mutta eiköhän siitä nyt vielä jonkinnäköinen lelu saada sitten aikaiseksi. Ja tästä on tulossa ihan sitten se oma pikku videonsa ja projekti valmistuu ja sitten video on valmis julkaistavaksi. No sitten olisi tämmönen laatikko. Sain tämän vanhalta koulukaverilta. Siellä on kaikennäköisiä aarteita, ehkä toisille romuja, mutta meikäläisille todellakin aarteita, että nämä oli menossa ihan hävitykseen käytännössä, niin olisi tommonen keittolevy. Oho, nyt se menee rikkikin jo kohta. Keittolevy, eli tänne verstaan tuon puuhellaan, se on se edelleen se halkeamispisteessä oleva keittolevy siinä, niin tämäkin on siis käytetty, että siinä on pientä sanottavaa, mutta huomattavasti parempi mitä se vanha tossa. Ongelma on nyt semmonen, että tämä on Högforss ja se on sitten taas se Porin palun se Pemari, niin tää on käytännössä, tai siis periaatteessa saman kokoinen tämä halkaisija, mutta sitten kun on Högforssin kehys, niin se ei ihan täysin istu tuohon BNB-kehykseen. Ja se täytyy hiukan sitten kulmahiomakoneella niistää reunaa, että saa sen siihen sujahtaan paikalle. Voin sen vielä näyttää tosta, että miten se siinä istuu. Mutta katsotaan nyt tämä muukin laatikon sisältö ennen kuin sinne mennään. Sitten olisi tämmönen laatikosta pihalle. Tämäkin on Högforss. Leiviuunin luukku, missä on tämä ilmaräppänä. Se on hyvä olla. Tämä on tämmönen suht hyvä kuntoinen ja siellähän näkyy sitten Högforss tuo leima ja numero 6. Tää on tämmönen hiukan kapoisempi, pienempi luukku. Mut sillä lailla tosi hyvä kuntoinen, että kyllä tällekin käyttöä varmasti keksii jossain kohtaa. Toki nämä projektit on meikäläiselläkin semmosia, että niitä vaan kertyy ja valmistuuko sitten yhtään mikään ikinä, niin sitä sopii epäillä ja kyseenalaistaa. Mutta ainakin nyt semmosia haaveprojekteja. Mutta täällä on sitten nyt oikein tämä kraalin malja tästä laatikosta. Eli
joskus katseltiin sillä yhdellä meikäläisen videolla, missä ihmeteltiin vintillä olevaa tavaraa, niin sellaista uunin luukkua, mistä puuttui se toinen ovi. Täällä olisi nyt sitten vastaava. Tämä, missä nämä tämmöiset jonkinnäköiset öljylamput, josta nousee sitten nuo liekit, niin tämmöinen tuli sieltä sitten kanssa. Ja tää on tosi hyvä kuntoinen, niin kaikki pelittää. On suhteellisen siistiä, että tässä on tämmöinen vähän niin kuin jo meikäläisen silmään autenttinen patina, ei ole liian paha. Vähän kun vielä puhistaa, niin tosi nätti kyllä. Että tämä on nyt sitten semmoinen luukku, mitä on siihen olkkarin uuniin metsästänyt, kun se tosiaan sieltä löytyi sieltä nurkista se luukku, mutta siitä puuttuu tämä oikean käden ovi mielestäni, niin se on tossa. Voitaisiin oikeastaan pistää näitä tähän nyt rinta rinnan, niin voidaan katsoa, että minkälaiset ne on. No niin, tässä on nyt tämä, mikä oli siellä pirtillä. Että kyllä sen verran elämää nähnyt on, että tässä itse asiassa nytkin huomaa, että täältä puuttuu tästäkin jäljellä olevasta ovesta tuo ylänurkka. Eli sen ei kuulu olla tuommoinen. Sama juttu alhaalla. On haljennut pieni pala, että ei tämä kovinen kaksinen olisi edes niin kunnostettavaksi. Sitten tässä on vielä tämä sisäkipinä ritilä on tämmöinen kotikutonen, jossain kohtaa vaihdettu, varmaan mennyt halki sitten tai jotakin, että tässä nyt sitten kun on tämä versio, niin täällä on ihan tosta nyt ensinnäkin, saataisiko me tosta toi leima kuvattua. Eli täällä on tämä Porinvalu, tämä jo uudempi leima, missä lukee ihan Porinvalu eikä BMW. Silloin arvuuteltiin, että mikä tämä on tämä luukku tai minkä valmistajan, kun puuttui just tämä ovi, mistä se leima olisi löytynyt. Mutta sehän oli sitten tämä porilainen tuotos. Ja tämähän on siis niin kuin tosi siisti tosiaan, että tästä tulee komia luukku siihen Kalliomäen olkkariin. Tästä siis itse tykästyin tähän saman tien tähän malliin, kun näin tämän luukun. Oikeastaan päätin siinä kohtaa, että semmoinen on sitten vaan metsästettävä jostain. Ja nyt se sitten löytyi ja tosi hieno homma. Nyt sitten vielä jossain kohtaa, kun päästä siihen pisteeseen, että alkaisi sitten se uunin muuraus. Kyllähän siellä nyt Porin-Matin kanssa on vielä toistaiseksi pärjäilty, mutta siinä kohtaa, kun oikeasti tulee sitten niitä, että pakkaset alkaa olla jo siinä -15, -20 ja vielä kylmempää, niin ei se enää, se on niin alimitoitettu niihin kuutioihin, mitä siinä olkkari-makkari-osuudessa on, että se on vähän semmoista jo pientä enää se hyöty siitä, mutta kyllä se kumminkin sähköpatterin kanssa kun menee, niin pärjäilee sitten, mutta sitten kun on kunnon uuni, niin kyllä luulisi lämpiävä. Siellä on saattanut joku tarkkasilmäisempi katteli ja katsella, että onko Kylähullu saanut joku Milwaukee sponsoriksi, kun täällä on tämmönen pinkka näitä Milwaukee. Miten tuo nyt sitten lausutaankin näitä päkkejä, mutta pettymys on suuri sitten sekä teille että minullekin, että en ole saanut sponsoria. Ja toisaalta kyllähän tässä nyt Makitalla mennään muutenkin, että ainakin toistaiseksi. Nämä oli nyt semmosia salkkuja, että oli menossa käytännössä niin kuin roskiin tai hävitykseen. Ja se nyt muutamissa on jotain rikkinäisiä kohtiakin. Nämä on nyt ihan täynnä puuta vaan. Täällä on tämmönen jalopuureservi. Olisi ajatuksena tehdä tälle vanerista semmonen runko, että nämä olisi sitten vähän näin vedettävissä, vähän niin kuin laatikkoja. Että on verkattu kaikki puut tänne, että mitä ne sisältää. Siinä on nyt sillä lailla, ettei tarvii alkaa penkomaan, että mistä löytyy mikäkin, kun kaikki lukee selkeästi. Että tämä on nyt vielä vähän logistisesti haastavaa, että kun nämä on tällainen pinkassa, että jos tuolta haluaa nyt isoja pähkinän tai vaikka pienempiäkin paloja, niin täytyy tuo torni tuosta päältä nostaa, mutta siihen sitten jossain kohtaa tehdä se semmoinen vanerirunko. Ja vanereista puheen ollen, niin tässä on myös ollut pitkään vähän niin kuin ajatuksena tehdä tänne, kun on tämä tämmöinen pikkuinen tunneli, niin tekisi semmoisen pyörillä olevan räkin, johon saisi vanerilevyjä sillä lailla
siellä on nyt joku nimityskin varmaan löytyy, mutta semmoinen varastokuljetin, että aina jos täällä on tullut säilyttyä noita kaikkia tämmöisiä vanereita ja muita levytavaraa, niin ne pystyisi sitten siinä kärryssä vetämään tänne aina ja ottaa siitä, mitä tarvii, ja sitten sen saisi tänne väliin, kun täällä on nyt tämä tila on aika rajattu, ja sitten tuolta on tosi hankala aina hakea, mitä tarvii, niin semmoisen kun tähän tekisi, niin se olisi iso muutos tähän vaneri- ja muu levytavaralogistiikkaan. Et tuo muutenkin tämä kapea väli vähän sillä huonosti käytettävissä, kun ei tuonne oikein. Oishan sinne jonkun vanessahan laittaa perälle, mutta ei siellä kovin isoja puukikkareita sitten kyllä sahaille. Tai sitten joku höylä, että syöttäisi tästä tavaraa ja tekisi tuonne luukun perälle, että sieltä ottaa sitten koppia. Mutta kaikkein paras niin tämmöiseen puutavaran säilytykseen, mutta se, että nyt vielä saisi sinne semmoisen tuosta varmaan nippanappa tuon uunin välistä ja tuo följerin välistä, niin se saisi sen vaunun tuosta tuonne ja sitten tuota seinää vasten vielä, niin ei ole ihan tässä uunin kyljessäkään kiinni. Toki eihän tämä pinta tästä nyt edes nyt niin kuumaksi lämpiä. Siinä on aika paksu tuo seinä. Eli tässä on tämä levy, mikä tuli sieltä kaverilta ja tämä on kuuma, kun sitä just on lämmitellyt tätä puuhellaan, mutta tämähän oli tämä tapaus, että se on ollut halki jo jonkin aikaa. Tämä oli kierrätetyt osat silloin, kun tämä muurasin tämän puuhellan tähän, että oli siinä ajatuksenakin, että sitten kun tulee vastaan jostain keittolevyä, niin uusii sen. Niitä uusiakin tämän kokoisia pitäisi olla kaikissa saatavilla, mutta ei nyt oikein jaksaisi sijoittaa sitten semmoiseen ihan tuliterään, kun näitä kumminkin aina liikkuu Turuilla ja Toreilla näitä vanhojakin hyväkuntoisia. Niin, mutta tämä nyt, että mitenkä sen istuu, tässä on tämä koukkusysteemikin erilainen, että tuossa on tämmöinen pieni reikä. Se on nyt tommonen, että se ei ihan täysin istu tuohon. Se jää hiukan kantamaan, että se ei ihan putoa tuonne huulokseen, mutta kuvittelisin, että tuosta kun vähän nyt sitten kulmahiomakoneella niistää reunaa, niin kyllähän se sinne putoo. Että ei se oikeasti paljosta ole kiinni tuo, että se siihen istuisi. Tälle Verstaan liedellähän on ollut kans tarkoitus tehdä se huolto. Tein silloin sille Kalliomäen Pirtin Högforsille se liesimustauksen ja siinä sitten video muutamat kommentoi, että ihan rypsiöljy voisi olla parempi vaihtoehto sitten, mutta ne on vähän sitten taas ne ruokaöljyt, niin kuin rypsiöljykin on aika herkkiä syttymään, että se ei mielestäni, tai tietääkseni ole edes varsinaisesti sallittua niin tämmöisien huoltoon sitten niin tulipaloriskin vuoksi. Että kyllähän sitä nyt jokainen voi tehdä miten lystää, mutta vakuutusyhtiö ei välttämättä ole kovin tyytyväinen siinä kohtaa, jos jotakin sattuu. Ja sitten lukasin netistä, että niin tuommoisien valurautapannujen ja muiden huoltoon niin parempia öljyjä olisi sitten niin rypäleöljy ja pellavaöljy ja mikä sitten vielä kolmas oli, että noista monityydyttyneistä rasvoista huomattavasti parempia mitä rypsiöljy sitten. Ja pellavaöljyssä toki kannattaa muistaa se, että se on sitten jotakin tämmöistä niin elintarvikekäyttöön suunnattua eikä mitään rautakaupan pellavaöljyä, mikä on sitten sen verran prosessoitua, että siinä on ylimääräisiä aineita joukossa, että niillä ei saa eikä kannata lähteä paistinpannuja käsittelemään, mutta sitten jos löytyy niitä semmoisia niin ihan elintarviketurvallisia, niin niitä voi kyllä käyttää. Mutta olen tässä nyt miettinyt, että tämän liesikannen suhteen voisi tehdä sillä lailla, että jyssää sen nyt ensin puhtaaksi sit jossain kohtaa ja sen jälkeen sivelee siihen tuon parafiiniöljyn ja sen perään sitten liesimustan, että tekee tämmöisen operaation. Sen pitäisi olla nyt ihan täysin niin kuin turvallinen ja sallittu siinä mielessä, että ei ole sitä palon riskiä. Että kyllähän sitä nyt jokainen saa sitten tehdä ihan miten lystää, mutta vakuutusyhtiö ei välttämättä ole kovin kiitollinen sit siinä kohtaa, jos tulipalo syttyy ruokaöljyjen kanssa pelatessa. Että se on eri asia, että jos se voi heittää johonkin uuniin sitten sen osan kuumenemaan, mutta tällä lailla nyt kun siinä on oikeasti toi tuli alapuolella, niin en näe sitä kovin järkevänä vaihtoehtona sillä lailla, että kun turvallisempia ja parempiakin vaihtoehtoja kumminkin on olemassa. Tietysti tämmöiset keittolevythän voisi tehdä ihan irtonaisena, että
lämmittää ne ensin uunissa ja silelee ja sitten pistää takaisin uuniin tai jotakin. Mutta juu, katsotaan vaikka joskus kevättalvella, jos saisi aikaiseksi sitten tämän, että täytyy se toinen levy nyt sitten kanssa niistää vähän pienemmäksi, että se istuu tuohon ja sen jälkeen tehdään tälle se huolto. No tämä oli tämmöinen pieni kurkistus tänne Verstaan maailmaan taas vaihteeksi, että ainakin hienoja aarteita on nyt taas sitten tullut ja rakennustarvikkeita. Ja lämmittelyt jatkuu. Mutta ensi kerralla ollaan sitten tosiaan varmaan semmoisissa joulutunnelmissa, että paistellaan vähän joulukakkuja tuolla leiviuunissa ja fiilistellään sitten muutenkin joulutunnelmaa siinä siellä Kalliomäen puolella. Eli oikein paljon kiitoksia katselusta ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla.